kapellimestari osaa jo ensimmäisessä harjoituksessa sen oikean tempon. Ja siihen sitten zoomataan ja Tsunami Zooming tekee sitten sen, että se versio on sitten Segerstamin tai sitten Ruth Kiskin, koska me johdamme tätä teosta. Ja meillä on nyt aika sama käsitys, kun me ollaan kaksisteen menty sen läpi ja kahlattu sen läpi. Ja silloin, niin kuin, ja se oli 2 tuntia 15 minuuttia ne kahlaukset. Ja silloin se menee niin kuin under your skin, sanotaan, että ihon alle. Ja tämän jos tekee ihan blood, sweat and tears tyylillä, niin kyllä se sitten sinne istahtaa. Ja silloin on myös motivaatiota, että häärää sen näköistä musiikkia, kun se on. Tietysti, että se toisi tarpeeksi rahaa ja että olisi loppuun myyty kaikki, koska me ollaan Logomossa ja se on aika monta. Jos siellä on täys huone joka kerta, niin silloin kilisee Roopeankan possu. Mutta totta kai siis se päällimmäinen toivomus on se, että me onnistumme löytämään kongeniaalisen tulkinnan niin, että se miksi se soi niin kuin se soi tulee nyt hetkessä eläväksi. Koska musiikki ei ole se, mikä soi, vaan musiikki on miksi se, mikä soi, soi niin kuin se soi silloin, kun se soi. Tämä on tosi mielenkiintoinen projekti ja mä henkilökohtaisesti itse tykkään musiikin tekemisessä siitä, että saa tehdä jotain, mitä ei ole koskaan tehty aikaisemmin. Modernia musiikkia tai tässä tapauksessa vanhempaa musiikkia, jota ei ole vaan koskaan esitetty. Ja myös tykkään hirveästi oopperaprojekteista ja siitä yhteisöllisyydestä ja siitä, että siinä on jonkunlainen prosessi tapahtuu. Tämä Kalevala-aihe oli itselle tosi tärkeä, että nyt itse asiassa ensimmäistä kertaa mä luin ihan sitten, että aina on tuntunut, että on niitä tuttuja paikkoja sieltä ja niitä samoja paikkoja kertailee ja tulee eri musiikissa vastaan. Mutta että nyt on ollut tosi mielenkiintoista lukea koko teos. Mielenkiintoista on mun mielestä tämä kieli myös tässä, että tosiaan että se on saksa ja säveltäjähän säveltää aina niin, että se kielihän on täysin osa sitä sävellystä, että totta kai se täytyy tehdä sillä alkukielellä. Mutta mun mielestä toimii hyvin ja mielenkiintoinen kokonaisuus. Mä oon tosi otettu, tää on suuri kunnia tulla tämmöiseen produktioon mukaan ja odotan valtavasti tätä produktiota ja tätä työryhmää ja kaikkinensa se on aivan ihanaa. Siinä on fantastista musiikkia ja se on korkea rooli, että kyllä se vaatii tosi paljon töitä, mutta kyllä koen tällä hetkellä, että se on minun roolini. Mä suhtaudun siihen niin, että se on fantastinen mahdollisuus, kun saa ihan puhtaalta pöydältä lähteä rakentamaan semmoista roolia ja päästä semmoiseen teokseen, josta ei ole olemassa referenssilevytystä tai mitään, mistä pääsisi vähän niin kuin tarkistelemaan niin kuin asioita. Se on myös niin kuin, totta kai haastavaa, mutta myös niin kuin koen sen äärimmäisen inspiroivana ja kiehtovana mahdollisuutena, että minä tulen olemaan omassa roolissani se ensimmäinen Ismo. Ihana tulla entiseen kotikaupunkiin tällaiseen valtavan hienoon produktioon mukaan. Nämä kuoron puvut, näissä on yhdistetty tällaista mytologiaa, myyttisyyttä, kansanperinteistä, vähän itämaista maailmaa. Ja sitten taas solisten puvuissa mä tuun myös yhdistää tämmöistä, mä tuun tuomaan tähän tämmöistä itämaista ajattelua, vaateajattelua, hienoja materiaaleja ja myyttisiä hahmoja. Inspiraatiota mä oon hakenut oikeastaan sekä nykymuodista, aasialaisesta nykymuodista, kabukiteatterista, ehkä tuossa Pohjolan saamelaiskulttuurista, kaikista eri tällaisista kulttuureista, joita on yhdistetty sitten nykyaikaan ja nykyajatuksiin. Mutta tämä ei ole nykyaikainen ooppera, vaan tähän on pyritty luomaan oman maailmansa.
Jännältä, koska mä luulen, että tämmöistä tulee muusikolle hänen uransa aikana edessä aika harvoin, jos ei voisi puhuta ainutkertaisesta kokemuksesta olla mukana tekemässä oopperaa, jonka ensiesitys olisi pitänyt olla reilusti yli 100 vuotta sitten. No, odotukset ovat aika korkealla, koska sitä emmehän kukaan tiedä, minkälainen tästä tulee. Ainoa, kuka sitä tarkkaan omassa mielikuvissaan osasi kuvitella, oli itse säveltäjä Karl Müller-Berghaus, mutta hän on jo manan miehiä, niin meillä täällä olijoilla on nyt suuri seikkailu edessä sitten. Kun kotnaan sen ne tarinat esiin, niin uskon, että en ole ainoa, jonka mielikuvetuksen maailman Kalevalan tarinat herättää henkiin. Se on rikkautta. Ja uskon ja toivon, että tätä rikkautta, mitä myös Kalevainen in Pohjola -tarinassa sen saksalaisen miehen silmien ja sydämen läpi tulemme kokemaan, on samanlainen, että se herättää meissä sekä tunteita että ajatuksia.